Iltaa. Mun nimi on Mikko Luomala ja tässä on taas kulunut vähän aikaa. Tässä nyt itse on tehnyt sitä väitöskirjatutkimusta eteenpäin ja samalla on ollut seurattu vähän politiikkaa. Mitä hallitus on saanut aikaiseksi ja mitä oppositio? Ei varmaan yhtäkään mitään tällä hetkellä. Ja tässä on se mun huolenaihe. Mitä tässä maassa saadaan oikeasti aikaiseksi? Muuta kuin vaan isoa mediasouta, spektaakkeleja, someviestintää ja kaikkea muuta. Tässä pitäisi alkaa löytyä niitä ihmisiä, jotka mahdollistaa sen, että tässä maassa jokainen ihminen pystyisi hankkimaan elinkeinon edes yrittäjänä, jos vaan kykenee siihen. Tälläkin hetkellä ihmisiä muuttaa tästä maasta pois. Pääomaa valuu pois. Mitä velan taittumiselle sitten voidaan tehdä kohta enää? Ja sitten mitä tapahtuu sen jälkeen, kun sitä velkaa on aivan liikaa? No, Euroopan unioni tulee asettamaan meille rajoja, kuten Kreikalla. Ja nytten se jää isossa kysymys, että löytyykö nykyisestä hallituksesta ihmistä, joka pystyy ottamaan sen roolin, mitä Iiro Viinanen joutui joskus 90-luvulla ottamaan. Jos ei näitä ratkaisuja tehdä, niitä vaan siirretään eteenpäin, ihmisen ahdinko kasvaa. Ja sitten joudut aina myymään sitä tarinaa, miten me ollaan hyviä. Mutta siihen pitää lisätä yksi sana, me oltiin hyviä. Moni maa alkaa mennä Suomen ohi jo. Ja jos ei sitä muutosjohtamista ala löytyä tästä maasta, niin sitten se pettymys tulee aivan äärettömän iso. Tällä hetkellä on ihmisiä, jotka ei pääse töihin omalla koulutuksellaan. Tai sitten he jonottaa noissa terveyspalveluissa ja invalisoituu hoitojonoissa eikä saa hoitoa. Sitten nuorten jääminen työkyvyttömyyseläkkeelle on kaksinkertaistunut vuoteen 2011 nähden. Silloin se oli 5 ihmistä päivässä, nyt se on 10 ihmistä päivässä. Ja sitten myöskin esimerkiksi isien oikeus lapsiin. Siinäkin on parannettavaa. Lasten huostaanottoasiat puhuttaa edelleen esimerkiksi Espoossa ja muualla. Puhumattakaan sitten huumausaineisiin liittyvää ongelmaa. Siinäkin pitäisi katsoa sitä, että mitkä on keinoja vähentää addiktio-ongelmia. Koska se on selvää, että tehottomia hoitoja ja ratkaisuja ei pidä tarjota. Se luo vääränlaista toivoa. Ja itsellä nyt on tässä semmoinen iso kysymys, että mihin mun kannattaa nyt keskittyä kunnolla? Se väitöskirjatutkimus vai Suomen politiikka? Selvä on, että mä tarvitsen teidän molempien tukia tähän asiaan, koska ilman teitä mä en ole mitään. Mutta yhdessä me voidaan ratkaista nämä ongelmat, ainakin edes osa niistä. Valitkaa johtajanne, se on ainoa mitä mä voin sanoa.